Moi kaikki! Tänään mä näytän kuinka kasataan, skuutti tai tämmönen custom build. Eli aloitetaan siitä, mulla on Districtin V3 dekki, Proto SCS, Tiltin headsetti, Gritin forkki ja Lucky 10 wheel. Sitten täällä on Grit wheel. Ei jaksanut ottaa näitä renkaat pois. Sitten Odin alumiinivaarendit, Urban Artin tanko, Unfire kässät, ja jees. Ja työkaluja, mitä mä käytän, perus kuusarisetti, ei mitään muuta. No niin, eiköhän aloiteta hommiin. Eli laitetaan sitä nyt vaikka tuonne sivuun vähäksi aikaan. Eli otetaan tää dekki, otetaan forkki, SCS ja headsetti. Ja mulla on tämmönen integroitu toi ground race tossa, eli tässä tätä ground racea ei tarvitse heittää pois. Eli joo, laitetaan eka, miten mä yleensä aloitan, laitan tän alalaakerin tänne kiinni. Näin. Se menee mulle ihan hakkaamalla, vaan sitten mä laitan forkin läpi. Näin. Sitten tää ylälaakeri tosta läpi. Noin, sitten tämmönen pikkuinen metallirinkula. Laitan senkin tästä läpi. Noin, sitten mä laitan tämän topcapin, missä lukee tilt. Laitan sen tähän kiinni. Näin. Ja homma rullaa. No niin. Sitten laitetaan SCS. Mitä SCS on, niin oota, venatkaa se hetki, mä otan sen tosta irti. No, ottakas. Otetaan tää shimi pois. No hitto, kun se ei lähde. Vennätkää sekkaan, mä otan se irti. Noin, nyt se on otettu. Eli mitä SCS:n kuuluu? Niin pultit. Tai ihan itse SCS. Jos sulla on semmonen overside-tanko, niin shim. Sitten tämmönen keskiplate ja pultti. Joo, eli eiköhän laiteta tää SCS kiinni. Saadaan vaan tähän näin. Sitten tiputetaan tää plate tänne näin. Tänne. Katsotaan, että se on suorassa siellä. Noin. Niin kuin varmaan näette, niin se on siellä. Sitten laitetaan tämmönen ruuvi sinne reikään, mikä siellä oli. Tiputaan sinne noin. Sitten otetaan tää kuusari ja laitetaan tää kiinni. Näin. Oota, mä otan tosta. Löydänköhän mä parempaa kuusaria. Löytyi. Niin. Otetaan tää nyt kiinni. Se on ihan just kiinni. Noin. Katsotaan, että se on suorassa. Laitetaan tällä loppuun. Katsotaan, se nyt suorassa. Ei ole ihan suorassa.
Ottakas, mun pitää vähän löysentää. No niin, nyt laitetaan se suoraan. Noin, nyt se on suorassa. Vaan kiristetään tää loppuun asti. Noin. Nyt se on su kiinni. No sitten. Ihan jees. Viskattaviis. Sitten otetaan tää pois. Tonne noin. Otetaan tanko. Sitten nää baarendit. Eli eka, tai no miten nää laitetaan, niin kun tässä on tämmönen juttu, kun tää ei mene vielä tangon sisään, niin pitää vähän, ai niin, jotain tarvii ton pienemmän. No, hitto make. Tähän tarvii siis niinku, tähän kokoisen, en tiedä mikä koko tää on, sitten vaan näin, et sen saa tankoa kiinni. Nyt se on tollanen ihan suora. Tällä tehdään sama juttu. Sekin on ihan suora. Ja palataan kohta, kun mä oon laittanut ne baarendit kiinni. Noin, ne on laitettu, nyt ne on kiinni. Sitten laitetaan tää dikki tähän näin ja pistetään tanko kiinni. Ootapas, missä mä heitän sitä kameraa. No niin. Eli nytten. Jahas. Otetaan tää dekki tähän. Tanko tähän myös. Yksi juttu puuttuu. Nimittäin tähän SCS on tämä shimmy. Noin. Sitten laitetaan SCS kiinni. Tanko. Noin, se laitetaan suoraksi. Noin. Sitten kaadetaan tämä. Otetaan taas tätä kameraa vähän tänne päin. Tohon, no niin. Katsotaan, onko se suorassa. Noin. Sitten ruvetaan vaan kiristää. Sitten täällä toisella. Noin. Se oli sitten siinä. Tykätkää ja kommentoikaa, että mitä pidit, että auttoiko sitä jotta ei yhtään. Ja niin. No, eiköhän se ole sitten moro. Heippa.